Pysähdy juuri siihen, missä olet. Älä jatka selaamista. Tämä viesti ei tullut tiellesi sattumalta, rakas poika. Tämä ei ole algoritmin oikku, vaan taivaan tarkka, juuri tähän hetkeen ajoitettu pysäytys. Tunnet juuri nyt rinnassasi sen saman raskaan painon, jota olet kantanut yksin hiljaisuudessa viime viikkojen ajan. Eilen illalla, kun sammutit valot ja huoneeseen laskeutui pimeys, tunsit selittämättömän puristuksen rinnassasi. Annoit syvän, uupuneen huokauksen huoneen hiljaisuudessa, merkkinä taakasta, jota yrität kantaa yksin. Se on se hiljainen suru, se jännitys vatsanpohjassa ja yksinäisyys, joka yrittää vallata sydämesi aina iltaisin, kun kukaan ei ole näkemässä. Taivas näkee sen raskaan painon, jota olet kantanut harteillasi, kun pelkkä sängystä nouseminen on tuntunut hengelliseltä taistelulta. Taivas näkee sen sielun väsymyksen, joka ei lähde nukkumallakaan, vaikka kuinka yrittäisit löytää lepoa suljettujen ovien takana. Taivas näkee, kuinka olet huokaissut syvään lukiessasi raamattua tai rukoillessasi, tuntien, että sanasi kimpoavat suoraan huoneesi katosta takaisin. Taivas näkee sen hiljaisen epätoivon keskellä arkisia rutiinejasi, tiskialtaan äärellä, kun mielesi valtaa yhtäkkiä epäilys siitä, oletko valinnut elämässäsi oikean tien. Sinulla on täysi lupa tuntea itsesi väsyneeksi. Sinun uskosi ei ole kadonnut, se on vain kuin ainoa palava kynttilä pimeässä, kylmässä huoneessa tuulen armoilla. Mutta ennen kuin tämä viesti päättyy, asiat muuttuvat. Sinä tulet ymmärtämään, miksi rukouksesi ovat tuntuneet tyhjiltä viime aikoina. Sinä tulet tunnistamaan henkisen väsymyksesi, todellisen lähteen. Sinä tulet näkemään, kuinka Jumala on todellisuudessa suojellut sinua juuri tässä hiljaisuudessa. Ja sinä tulet saamaan selkeän, uuden suunnan seuraavalle hengelliselle askeleellesi. Jos tunnet sydämessäsi, että tämä sana on jo alkanut puhua sinulle, paina tykkäysnappia hiljaisesti, ei minun vuokseni, vaan siksi, että joku toinen ihminen, joka on täsmälleen samassa pimeydessä, missä sinä olit, tarvitsee tätä valoa tänä iltana. Mutta ennen kuin menemme eteenpäin, minun on palattava kanssasi siihen raskaaseen hiljaisuuteen, joka edelleen painaa mieltäsi öisin. Oletko koskaan tuntenut henkesi väsyneeksi, vaikka mitään pahaa ei olisi tapahtunutkaan? Onko sisälläsi tyhjyys, jota rukous ei ole vielä täyttänyt, ja uni, joka ei todella lepuuta? Etkö ole koskaan ymmärtänyt, miksi juuri sinulle käy näin? Ja ymmärtävätkö vain harvat, että tämä lannistuminen voikin olla Jumalan hiljainen kutsu, joka kolkuttaa sydämesi ovea? Mieti nyt kanssani. Entä jos tämä hengellinen hiljaisuus onkin merkki siitä, että suuri läpimurto on juuri alkamassa? Entä jos jokainen hiljaisuudessa vuodatettu kyynel on osa tarkoitusta, jota et ole vielä täysin ymmärtänyt? Etsin vastauksia tähän ja löysin tämän digitaalisen kirjan nimeltä Suuri raamatullinen viisaus hengellisen lannistumisen voittamiseksi. Tämä kirja ei ole vain lukemista, se on hengellinen avain niille, jotka haluavat sytyttää uskonsa uudelleen, murtaa lannistumisen kierteen ja nähdä oman kipunsa uusin silmin. Monet kristityt tuntevat tämän hiljaisen taakan joka päivä, mutta harvat ovat löytäneet raamatullisen tien voittaa se todella. Lataa se heti, se on saatavilla ensimmäisessä kiinnitetyssä kommentissa. Vain muutama digitaalinen kappale on jäljellä tänään. Sen sisältä löydät unohdettuja raamatullisia periaatteita, tarinoita miehistä ja naisista, jotka voittivat lannistumisen, ja käytännön ohjeita uskonvaelluksellesi. Älä anna enää yhdenkään päivän kulua saman vanhan surun ja epätoivon vankina. Napsauta nyt, lataa omasi ja huomaa, koska sinun lannistumisesi saattaa olla juuri sinun suurimman hengellisen käännekohtasi alku. Ja jos jostain syystä et ole kiinnostunut tai et voi vastaanottaa digitaalista kirjaa juuri nyt, sinulle on vielä toinen ovi auki. En saa senttiäkään mistään näistä sanoista, joita taivas pyytää minua tuomaan tänne joka päivä. En yhtään mitään. Ja silti niitä tulee joka päivä, sinulle ja kenelle tahansa muulle, joka niitä tarvitsee. Jos jossain vaiheessa sydämesi haluaa antaa takaisin hieman siitä, mitä olet saanut, ensimmäisessä kiinnitetyssä kommentissa, heti kirjan alapuolella, on avoin linkki vapaaehtoiselle lahjoitukselle.
Mikä tahansa summa, joka sopii sinulle tänään. Mikä tahansa summa, jota sydämesi osoittaa. Se pitää tämän kanavan pystyssä. Se saa seuraavan sanan saavuttamaan toisen rakkaan pojan huomenna, aivan kuten se saavutti sinut tänään. Odotan sinua siellä, rakas poika. Mutta kuuntele minua tarkasti. En ole vielä kertonut sinulle kaikkein tärkeintä asiaa. Missä ikinä oletkin juuri nyt, hiljennä maailman äänenvoimakkuutta 2 minuutin ajaksi. Pysäytä kaikki muu. Se, mitä olet kuulemassa, ei ole vain uutta tietoa. Se on syvää, hengellistä tunnistamista. Sinä et kuuntele tätä sattumalta, vaan siksi, että Pyhä Henki on valmistanut sydämesi täsmälleen tähän kohtaamiseen. Eilen illalla, kun sammutit valot ja huoneeseen laskeutui täydellinen pimeys, tunsit sen taas. Istuit ehkä hetken hiljaa sängyn reunalla ja yhtäkkiä tunsit selittämättömän raskaan puristuksen rinnassasi. Tämä ei ollut tavallista fyysistä väsymystä. Se oli hengellinen merkki siitä raskaasta taakasta, jota olet yrittänyt kantaa täysin yksin huoneen hiljaisuudessa. Tämä on ensimmäinen merkki, eristäytymisen paino. Sinä olet luullut, että sinun on selvittävä kaikesta itse, ja tuo hiljaisuus heijasti vain sielusi syvää uupumusta. Toinen merkki on tullut sinulle aivan viime päivien aikana. Olet avannut raamattusi tai polvistunut rukoilemaan, mutta jossain vaiheessa olet vain huokaissut syvään ja sulkenut silmäsi. Tunsit kouriin tuntuvasti, kuinka sanasi eivät tuntuneet ylittävän huoneesi kattoa, vaan kimposivat raskaasti takaisin lattialle. Tämä ei ole merkki siitä, että taivas olisi suljettu sinulta. Se on merkki siitä, että olet astunut hengelliseen taistelukenttään, jossa lannistumisen henki yrittää kuiskata, että olet unohtunut ja että kukaan ei enää kuuntele huutojasi. Kolmas merkki kohtasi sinut keskellä tavallisimpia arkisia rutiinejasi. Ehkä seisoit tiskialtaan äärellä, katselit ulos ikkunasta tai taitoi vaatteita, kun mielesi valtasi yhtäkkiä kylmä ja lamaannuttava epäilys. Kysyit itseltäsi hiljaa. Olenko valinnut täysin väärän tien elämässäni? Onko kaikki tämä ponnistelu ollut turhaa? Tämä on identiteetin horjumisen merkki. Vihollinen käyttää arkipäivän yksitoikkoisuutta iskeäkseen silloin, kun olet kaikkein haavoittuvimmillasi, saadakseen sinut kyseenalaistamaan kaiken sen, minkä Jumala on sinuun jo istuttanut. Ja 4. merkki on ollut läsnä aamuissasi. Olet kokenut aamuja, jolloin pelkkä sängystä nouseminen ja jalkojen laskeminen lattialle on tuntunut raskaalta hengelliseltä sota-alueelta. Olet tuntenut väsymystä, joka ei kerta kaikkiaan lähde nukkumallakaan. Se on syvää, henkistä uupumusta, joka yrittää vakuuttaa sinulle, että sinun voitelusi on kadonnut ja että jokainen uusi päivä on vain loputonta selviytymistä ilman minkäänlaista iloa. Ehkä ajattelet, että olet tehnyt liikaa virheitä elämässäsi ja siksi koet nyt tätä musertavaa tyhjyyttä. Ehkä mietit, onko Jumala hiljaisuudessaan kääntänyt selkänsä sinulle rangaistuksena, mutta minä kerron sinulle totuuden. Jumalan armo ei katso sinun menneisyyteesi, eikä hän ole hetkeksikään hylännyt sinua. Se, mitä olet pitkään kutsunut Jumalan rangaistukseksi ja hylkäämiseksi, onkin todellisuudessa ollut syvää jumalallista valmistautumista. Tämä hiljaisuus on äänekkäin viesti, jonka tulet koskaan saamaan. Juuri nyt, tämän lannistumisen keskellä, tapahtuu jotain paljon suurempaa kuin pystyt fyysisillä silmilläsi näkemään. Tuo liekki sinun sisälläsi, se ainoa palaava kynttilä pimeässä huoneessa, joka näyttää olevan sammumaisillaan armottoman tuulen keskellä, ei ole koskaan ollut yksin jätetty. Se, mikä tuntuu sielusi pimeimmältä yöltä, on itse asiassa alttari, jolla seuraava hengellinen askeleesi kirkastetaan. Aivan pian tulet näkemään, kuinka nämä 4 väsymyksen ja hiljaisuuden merkkiä kytkeytyvät yhteen muodostaen täydellisen suunnitelman sinun elämällesi. Jos yksikään näistä 4 merkistä osui sydämeesi, jos tunnistit itsesi edes yhdestä niistä, kirjoita numero 777 alla oleviin kommentteihin. Älä tee sitä tavallisena kommenttina. Tee se hiljaisena merkkinä siitä, että olet tunnistanut tämän sanan juuri sinulle tarkoitetuksi. Tuossa raskaassa hiljaisuudessa, jossa olet yrittänyt epätoivoisesti kuulla edes yhden sanan taivaasta, on kätkettynä valtava salaisuus.
On olemassa eräs hebreankielinen sana, syvä hengellinen todellisuus, jota et ole koskaan kuullut täysin oikealla tavalla. Ja kun kerron sen sinulle, se muuttaa lopullisesti sen, miten ymmärrät tämän hiljaisuuden. Mutta ennen kuin kerron sinulle tuon sanan, joka antaa aivan uuden merkityksen näille 4 merkille, minun on näytettävä sinulle jotain. Jotain, mikä auttaa sinua selviytymään juuri siitä epätoivosta, jota tunnet tällä hetkellä. Koska tiedän, että pelkkä ymmärrys ei riitä, kun sielu on haavoilla. Tarvitset aseen, tarvitset kiintopisteen, jonka avulla voit ankkuroida itsesi tähän hetkeen, jotta et uppoa myrskyn keskellä. Olet tuntenut tuon syvän, lamaannuttavan sielun väsymyksen, kun odotat Jumalan ääntä, mutta kuulet vastaukseksi vain pitkän ja raskaan hiljaisuuden, eikö totta? Oletko kokenut tuon painostavan tunteen heti aamulla herätessäsi ja huomannut kauhulla, kuinka jokainen epätoivoinen rukouksesi tuntuu vain kimpoavan huoneesi katosta suoraan takaisin murtuneeseen sydämeesi? Tuntuuko sinusta yhä useammin siltä, että kannat aivan yksin tätä hiljaista yksinäisyyttä hengessäsi, raskasta taakkaa, jota kukaan muu ei näe, ei edes oma perheesi? Ja eikö olekin niin, että useimmat ihmiset ympärilläsi eivät vain kykene käsittämään, että tämä lannistava hiljaisuus voisi itse asiassa olla Jumalan oma, huolellinen tapa valmistaa sinua johonkin paljon suurempaan? Mieti nyt kanssani tätä syvästi ja avaa hengelliset silmäsi. Entä jos tämä hengellinen hiljaisuus, jota olet pitkään pitänyt rangaistuksena, onkin todellisuudessa varma merkki siitä, että kaikkein suurin läpimurto on juuri alkamassa sinun elämässäsi? Entä jos se pimeys, joka yrittää armottomasti sammuttaa uskosi viimeisen kynttilän, onkin vain näyttämö, jolle Jumala on valmistanut suurimman ja kirkkaimman valonsa? Etsin pitkään vastauksia tähän ja löysin tämän digitaalisen kirjan nimeltä Suuri raamatullinen viisaus hengellisen lannistumisen voittamiseksi. Juuri tämä teos sai minut tutkimaan kirjoituksia entistä syvemmin ja ymmärtämään sen jumalallisen tarkoituksen, joka kätkeytyy meidän heikkoutemme hetkiin. Tämä kirja ei ole vain tavallista luettavaa tai tekstiä ruudulla. Se on todellinen hengellinen avain niille, jotka haluavat sytyttää uskonsa tulen uudelleen ja murtaa vihollisen asettaman lannistumisen kierteen lopullisesti. Kun avaat sen, löydät täysin unohdettuja raamatullisia periaatteita sekä voimallisia tarinoita miehistä ja naisista, jotka voittivat aivan samanlaisen, musertavan lannistumisen omassa elämässään. Se tarjoaa selkeitä, käytännön ohjeita uskonvaelluksellesi. Nämä työkalut ja aseet ovat jo muuttaneet lukemattomien elämää, palauttaneet kadotetun ilon ja nostaneet heidät ylös epätoivon kuopasta. Lataa se heti, se on saatavilla ensimmäisessä kiinnitetyssä kommentissa. Vain muutama digitaalinen kappale on jäljellä tänään. Aika on äärimmäisen kallista, eikä sinun todellakaan tarvitse kärsiä enää yhtäkään päivää yksin pimeydessä tai antaa epätoivon varastaa sitä voitelua, jonka Isä on sinuun vuodattanut. Napsauta nyt, lataa omasi ja huomaa, koska sinun lannistumisesi saattaa olla juuri sinun suurimman hengellisen käännekohtasi alku. Ja kuten sanoin aiemmin, ensimmäisessä kiinnitetyssä kommentissa olevan digitaalisen kirjan lisäksi, sen alapuolella on avoin linkki vapaaehtoiselle lahjoitukselle. En edelleenkään saa senttiäkään jokaisesta sanasta, jonka taivas lähettää täältä sinulle. Siksi tämä linkki on olemassa, jotta toinen rakas poika löytää huomenna juuri tämän sanan, joka löysi sinut tänään. Mikä tahansa summa, jota sydämesi osoittaa. Jokainen tällainen ele tukee kanavaamme ja saa seuraavan viestin saavuttamaan ne, jotka sitä tarvitsevat, aivan kuten se saavutti sinut tänään. Ja nyt kun tiedät, että on olemassa raamatullinen tie kulkea tämän hiljaisuuden läpi, anna minun vihdoin paljastaa sinulle, mitä taivas on valmistanut tätä yötä varten. Tässä on se sana, jonka lupasin sinulle tuoda. Se, mitä aion sinulle nyt sanoa, saattaa aluksi tuntua raskalta kohdata, mutta sinun on aivan välttämätöntä kuulla se, jotta voit ymmärtää oman elämäsi nykyisen tilan. Olet yrittänyt löytää epätoivoisesti inhimillisiä vastauksia siihen, miksi taivas tuntuu suljetulta. Olet analysoinut omia tekojasi, etsinyt syitä omista virheistäsi ja miettinyt,
missä vaiheessa astuit sivuun oikealta polulta. Mutta todellinen vastaus tähän henkiseen väsymykseen ei löydy tästä näkyvästä maailmasta, eikä se perustu sinun suorituksiisi. Tuossa raskaassa hiljaisuudessa, jossa olet yrittänyt kuulla edes yhden pienen sanan taivaasta, on kätkettynä valtava salaisuus. On olemassa muinainen hebreankielinen sana, shama. Moni uskoo virheellisesti, että se tarkoittaa vain äänen kuulemista fyysisillä korvilla. Ihmiset luulevat, että jos he eivät kuule kovaäänistä julistusta, profeetallista pauhua tai selkeää käskevää suuntaa, Jumala on poistunut heidän luotaan ja jättänyt heidät selviytymään yksin pimeyteen. Mutta todellisuudessa shama tarkoittaa jotain paljon syvempää ja vaativampaa. Se merkitsee sydämen huomion täydellistä kiinnittämistä, syvää sisäistä tottelemista ja ehdotonta ymmärtämistä silloinkin, kun yhtäkään sanaa ei lausuta ääneen. Tämä pitkä hiljaisuus sinun elämässäsi ei ole mikään hylkäystuomio tai rangaistus menneisyyden virheistä. Se on Pyhän Hengen kutsu tilaan nimeltä shama, eräänlaiseen hengelliseen erämaahan, jossa sinun on määrä oppia kuuntelemaan yksinomaan hänen kuiskaustaan, täysin erillään kaikesta maailman uuvuttavasta ja harhaanjohtavasta melusta. Kuvittele hetkeksi yöllinen myrsky Galilean merellä. Tuuli ulvoi korvia huumaavasti, pimeät aallot löivät armottomasti pientä, haurasta venettä vasten, ja yö oli niin sakea, että se tuntui ahdistavalta fyysiseltä painolta keuhkoissa. Vesi ryöppysi sisään ja pelko lamautti kokeneimmatkin kalastajat. Pietari astui ulos veneen turvasta tuon pelottavan kaaoksen keskelle. Niin kauan kuin hänen katseensa pysyi tiukasti kiinnitettynä Jeesukseen, hän teki mahdottomasta mahdollisen. Hän käveli veden päällä suoraan kohti mestariaan, uhmaten kaikkia luonnonlakeja. Mutta sitten tapahtui jotain, mikä muutti kaiken silmänräpäyksessä. Hän alkoi kuunnella tuulen raivoisaa kohinaa ja antoi ympäristönsä kaaoksen viedä huomionsa. Hän irrotti katseensa pelastuksesta, alkoi pelätä ympäröivää myrskyä ja alkoi välittömästi vajota kylmään syvyyteen. Se on täsmälleen se paikka, missä sinä olet juuri nyt. Olet uppoamassa lannistumiseen, koska olet kuunnellut oman elämäsi myrskyn ääniä ja tuon pitkittyneen hiljaisuuden pelottavaa kohinaa, sen sijaan, että kiinnittäisit huomiosi siihen, kuka on alun perin kutsunut sinut ulos veneestä. Ehkä sanot mielessäsi juuri nyt, että aikasi on jo mennyt ohi, että olet tehnyt liikaa virheitä ja taistellut liian kauan turhaan. Mutta Jumalan aika sinun kohdallasi on vasta alkamassa. Sillä juuri silloin, kun Pietari vajosi aaltojen alle ja luuli hukkuvansa lopullisesti, vapahtajan vahva käsi ojentui välittömästi hänen suokseen. Hän ei epäröinyt eikä viivytellyt. Se hetki, kun luulet uppoavasi kokonaan lannistumisen mereen, on juuri se hetki, jolloin taivaan voimakas käsi tarttuu sinuun kiinni. Aivan kuten Jeesus ei antanut Pietarin hukkua myrskyn raivotessa, hän ei todellakaan anna sinunkaan vajota tähän sielun pimeyteen. Hänen kätensä on jo ojennettu sinua kohti tässä samassa ahdistavassa hiljaisuudessa, valmiina nostamaan sinut takaisin pinnalle. Koska hengellisessä todellisuudessa uppoaminen on usein todellinen alku nousemiselle. Tuo uuvuttava väsymys, jota koet yöstä toiseen, on vain vihollisen epätoivoinen tapa yrittää uskotella, että olet hävinnyt taistelun, vaikka tosiasiassa olet aivan voiton kynnyksellä. Ja nyt minun on kerrottava sinulle jotain, mikä purkautuu suoraan taivaasta sinun elämäsi ylle tänä iltana. Isä sanoo sinulle juuri nyt, että hänen silmänsä ovat olleet tiukasti sinun ylläsi koko tämän pitkän, tuskallisen ja hiljaisen taistelun ajan. Hän sanoo, ettei yksikään öisessä huoneessasi vuodattamasi kyynel ole pudonnut maahan hänen huomaamattaan. Hän sanoo, että tuo hiljaisuus, jota olet pitkään pelännyt, onkin todellisuudessa vain hengellinen hautomo sinun uudelle, valtavalle voitelullesi. Tämä sana on täysin sinun, rakas poika. Ota se vastaan syvälle henkeesi. Anna tämän uuden ymmärryksen ja Jumalan yliluonnollisen rauhan pestä pois kaikki ne raskaat epäilykset, jotka ovat painaneet mieltäsi ja harteitasi viimeisten kuukausien aikana.
Sinua ei ole missään vaiheessa unohdettu. Sinun kutsuasi ei ole peruutettu, eikä sinun arvoasi ole mitattu sillä väsymyksellä, jota olet viime aikoina kokenut. Päinvastoin, olet ollut täysin turvassa kaiken tämän ajan, piilotettuna mestarin siipien suojaan silloin, kun vihollinen luuli saaneensa yliotteen. Pyhä Henki tekee tätä samaa syvää työtä monien kohdalla juuri tälläkin hetkellä. Tiedän erään yksinhuoltaja äidin, joka teki jatkuvasti pitkiä yövuoroja sairaalassa elättääkseen perheensä. Hän palasi aamuisin kotiin täysin murtuneena ja uupuneena, rukoillen lastensa puolesta kyyneleet silmissä, hiljaisessa ja hämärässä kodissaan, samalla kun muut nukkuivat. Hän tunsi viikkokausia, että Jumala oli täysin vaiti. Hän uskoi vakaasti olevansa täysin näkymätön taivaalle ja mietti epätoivoissaan, menisivätkö hänen valtavat ponnistelunsa ja rukouksensa lopulta täysin hukkaan. Mutta eräänä iltana, kaikkein raskaimman ja pimeimmän työvuoron jälkeen, tuo painostava hiljaisuus murtui selittämättömällä, elämää muuttavalla rauhalla, joka laskeutui hänen sydämeensä. Asiat hänen omassa elämässään ja hänen lastensa tulevaisuudessa alkoivat järjestyä tavalla, jota mikään inhimillinen logiikka tai laskelmointi ei voinut koskaan selittää. Hän oppi kuuntelemaan tuon hiljaisuuden todellista shamaa. Hän tajusi, että hiljaisuus ei ollutkaan hylkäämistä, vaan valtaisaa valmistautumista uuteen aikakauteen. Samoin tulee käymään myös sinulle, sillä Jumalan käsi tekee työtä kulissien takana. Sinä et todellakaan ole vain olosuhteiden ja myrskyn aaltojen heiteltävänä, vaan olet juuri nyt valmistautumassa elämäsi suurimpaan hengelliseen käänteeseen. Mutta syvin totuus tästä kaikesta on kuitenkin vielä edessäpäin ja siinä on sinun nimesi. Nyt kun olet kuullut sanan ja ymmärtänyt hiljaisuuden todellisen merkityksen, nyt kun olet nähnyt täydellisen rinnastuksen myrskyssä uppoavan Pietarin ja oman elämäsi välillä, minun on kutsuttava sinua vihdoin sillä nimellä, mikä todella olet, eikä sillä, millaiseksi vihollinen on yrittänyt sinut maalata. Sinä olet myrskyn kulkija. Kun kaikki muut ihmiset ympärilläsi jäivät mukavuusalueelleen, veneen näennäiseen turvaan ja tyytyivät vain katselemaan tapahtumia sivusta, sinä olit se harvinainen sielu, joka oppi astumaan ulos aaltoihin silloinkin, kun pelkäsit kaikkein eniten. Sinun uskalluksesi ottaa se ensimmäinen horjuva askel täydelliseen tuntemattomaan on se, mikä erottaa sinut muista. Tämä tarkoittaa täsmälleen sitä, että sinun elämäsi ei ole koskaan ollut tarkoitettu pelkkään hiljaiseen selviytymiseen tai rutiinien suorittamiseen. Sinut on luotu kohtaamaan nuo pelottavat aallot, ja vaikka olet hetkellisesti vajonnut lannistumisen painon alle, sinun jalkasi on alusta asti tarkoitettu kulkemaan vetten päällä, pelkän Jeesuksen katseen yliluonnollisella voimalla. Sinä olet hiljaisuuden kuuntelija. Jumala ei valinnut sinua tähän raskaaseen ja pitkään erämaahan rangaistakseen sinua, vaan yksinkertaisesti siksi, että olet valittu ja kykenevä ymmärtämään hänen ääntään silloin, kun hän puhuu kaikkein pehmeimmin. Maailma ympärillämme tarvitsee jatkuvasti kovia ääniä ja suuria ihmeitä uskoakseen, mutta sinä olet oppinut shaman syvyyden. Sinun hiljaisuutesi ei ole rangaistavaa tyhjyyttä, vaan se on korkea hengellinen taajuus, jota useimmat ihmiset eivät koskaan saavuta koko elämänsä aikana. Sinut on erotettu ja pyhitetty kuulemaan niitä taivaan syvimpiä salaisuuksia, joita ei koskaan huudeta julkitoreilla, vaan jotka kuiskataan suoraan sydämeen. Sinä olet murtumaton soihtu. Tuo pimeässä ja kylmässä huoneessa epävarmasti värisevä kynttilä, joka on joutunut kohtaamaan lannistumisen armottoman tuulen ja öisen yksinäisyyden, on todistanut viholliselle yhden ainoan asian. Sinun sisäinen tulesi ei suostu sammumaan. Vaikka olet tuntenut itsesi uupuneeksi ja heikoksi, vihollisen voimakkainkaan tuuli ei ole onnistunut puhaltamaan liekkiäsi täysin sammuksiin. Päinvastoin, tämä pitkä vastustus on ainoastaan valmistanut sinua syttymään aivan pian valtaisaan roihuksi, joka tulee valaisemaan koko sinun perheesi ja taloutesi. Kiinnitä nyt huomiosi rintaasi. Tunnetko sen juuri tällä hetkellä? Siellä on lämmin ja vahva paino, se on suoraan Isän sydämeltä tuleva voitelu, joka asettuu juuri nyt lempeästi sinun harteillesi, palauttaen sinulle välittömästi sen alkuperäisen identiteetin,
jota lannistumisen henki yritti varkain viedä sinulta pimeinä öinä. Se on kuninkuuden viitta, joka nostaa sinut ylös maasta. Sinulla on täysi lupa ottaa tämä uusi identiteetti vastaan, täysin ilman syyllisyyttä menneisyydestä ja täysin ilman epäilyksiä tulevasta. Saat luvan kanssa levätä Jeesuksen läsnäolossa ja antaa hänen vahvojen käsiensä kietoutua suojaksi liekkisi ympärille juuri nyt. Ei ole väärin antaa omien voimien loppua, kun taivaan voima ottaa vallan. Ennen kuin jatkan eteenpäin, minun on pyydettävä sinua tekemään yksi asia, rakas poika. Kirjoita olen valittu alla oleviin kommentteihin nyt. Älä missään nimessä tee sitä vain tavallisena kommenttina muiden joukossa. Tee se kätenäsi, joka allekirjoittaa rohkeasti tässä näkyvässä maailmassa sen, minkä sinun henkesi on jo hetki sitten voimallisesti julistanut taivaassa. Nyt kun tiedät, kuka todella olet, olet varmasti huomannut, kuinka lannistumisen henki yrittää vielä epätoivoisesti tarrata sinuun kiinni. Ymmärrätkö, että tämä sinun juuri vastaanottamasi uusi identiteettisi vaatii jatkuvaa ravintoa, jotta se vanha, tuttu sielun väsymys ei pääse hiipimään takaisin heti, kun huone taas pimenee ja olet yksin ajatustesi kanssa. Mieti nyt kanssani tätä tarkasti. Entä jos tämä kauan odotettu lannistumisen murtuminen onkin vasta ensimmäinen askel ja aivan alku sille valtaisalle kirkkaudelle, jota sinun on määrä kantaa tästä eteenpäin? Etsin vastauksia tähän ja löysin tämän digitaalisen kirjan nimeltä Suuri raamatullinen viisaus hengellisen lannistumisen voittamiseksi. Tämä kirja ei ole pelkkiä sanoja, vaan se on elävä työkalu juuri tämän sinun uuden identiteettisi vahvistamiseen ja ylläpitämiseen arjen keskellä. Se on todellinen hengellinen avain niille, jotka haluavat oppia sytyttämään uskonsa liekin uudelleen joka ikinen päivä ja jotka haluavat tietää, kuinka vaeltaa murtumattomana soihtuna silloinkin, kun maailman myrskyt puhaltavat vastaan. Lataa se heti, se on saatavilla ensimmäisessä kiinnitetyssä kommentissa. Vain muutama digitaalinen kappale on jäljellä tänään. Aika on kallista, joten älä anna enää yhdenkään päivän kulua vanhan surun ja epävarmuuden vankina. Napsauta linkkiä, ota vastaan tämä jumalallinen viisaus ja astu lopullisesti siihen kirkkaaseen valoon, johon sinut on tänään pysyvästi kutsuttu. Lupasin palata aiemmin erääseen tärkeään asiaan, mutta ennen sitä, seuraavan 72 tunnin aikana, tulee tapahtumaan jotain täysin kriittistä, mikä testaa aivan kaiken sen, mitä sinusta on tänään juuri julistettu. Lupasin aiemmin palata erääseen tärkeään asiaan, rakas poika. Tässä se on. Seuraavan 72 tunnin aikana elämääsi iskee 3 asiaa, jotka testaavat aivan kaiken sen, mitä sinusta on tänään julistettu ja mitä olet juuri ottanut vastaan. Kuuntele minua nyt erittäin tarkasti. Varoituslaukaus on ammuttava, sillä vihollinen ei koskaan luovuta taistelukenttää ilman viimeistä, epätoivoista vastahyökkäystä. Kun alat ymmärtää hiljaisuuden todellisen tarkoituksen ja shaman voiman, pimeys yrittää kaikin voimin iskeä takaisin varastaakseen siemenen sydämestäsi. Ensimmäinen isku on epäilyksen pommi. Se tapahtuu todennäköisesti juuri silloin, kun pelko yrittää yllättää sinut täysin puskista. Ehkä se tapahtuu keskellä yötä tai heti aamulla herätessäsi, kun huone on vielä pimeä. Lannistumisen henki kuiskaa korvaasi, että tämä kaikki on vain toiveajattelua, ettei mikään tule koskaan oikeasti muuttumaan ja että jäät ikuisesti tähän samaan raskaaseen tilaan. Mutta sinun ensimmäinen aseesi tätä vastaan on Jeesuksen veri. Kun tuo pelko iskee seuraavan 72 tunnin sisällä, sinun ei tarvitse väitellä vihollisen kanssa eikä yrittää analysoida tilannetta. Sulje vain silmäsi ja julista ääneen tai mielessäsi Jeesuksen veren täydellistä suojaa oman mielesi, kotisi ja sydämesi ylle. Se on ase, joka hiljentää jokaisen epäilyksen äänen välittömästi. Toinen isku on häiriötekijöiden kriisi. Yhtäkkiä huomaat, että ympärilläsi alkaa tapahtua outoja asioita. Eteesi nousee pieniä vastoinkäymisiä, turhauttavia taloudellisia viivytyksiä tai odottamattomia riitoja läheistesi kanssa.
Tämän tavoitteena on puhtaasti se, että kääntäisit katseesi takaisin ympärillä raivoavaan myrskyyn, aivan kuten Pietari teki aalloilla. Sinun toinen aseesi ovat taivaalliset sotajoukot. Kun heräät yöllä ahdistukseen tai kun asiat tuntuvat menevän pieleen arkipäivässä, älä katso ensimmäisenä puhelintasi etsiäksesi lohtua tästä maailmasta. Kiitä hiljaa Jumalan voimakkaasta läsnäolosta ja muista, että enkelten armeija taistelee puolestasi juuri niillä alueilla, joihin sinun omat kätesi ja voimasi eivät tällä hetkellä ylety. 3. isku on orkestroitu eristäytyminen. Lannistuminen yrittää aamun varhaisina tunteina jälleen viedä kaikki fyysiset ja henkiset voimasi. Se yrittää uskotella sinulle, että olet edelleen aivan yksin, ettei kukaan ymmärrä tuskaasi ja että olet eristetty kaikesta hyvästä, mutta sinun 3. aseesi on Jumalan muuttumaton sana. Kun lannistuminen yrittää viedä voimasi, julista ääneen, että tämä päivä on voiton päivä. Ymmärrä tämä erittäin syvästi. Se, mitä tulet tuntemaan seuraavien päivien aikana, ei ole yksinäisyyttä. Se on hengellistä kalibrointia. Jumala erottaa sinut hetkeksi muusta melusta vain virittääkseen sinut täydellisesti oikealle taajuudelle. Ehkä sanot nyt sydämessäsi, että olet jo aivan liian väsynyt taistelemaan vielä kerran ja että sinulla ei kerta kaikkiaan ole enää voimia nostaa näitä raskaita aseita, mutta kuuntele minua. Sinun ei tarvitsekaan tehdä sitä omassa voimassasi. Pyhä Henki tekee sen sinun puolestasi ja sinun kauttasi. Hän on se yliluonnollinen voima, joka nostaa kilven silloin, kun sinun omat kätesi ovat liian raskaat pysyäkseen ylhäällä. Pysy tiukasti kiinni tässä kanavassa ja tilaa se nyt. Seuraava sinulle valmistettu sana tulee löytämään sinut viipymättä. Taivas on vapauttamassa kokonaisen sarjan vastauksia ja vahvistuksia sinun elämääsi tulevien viikkojen aikana. Etkä saa ohittaa niistä yhtäkään. Ja tallenna tämä video itsellesi juuri nyt. Tulet varmasti haluamaan palata tähän viestiin eräänä yönä, joka ei ole vielä edes saapunut, mutta jolloin tarvitset tätä murtumatonta valoa enemmän kuin koskaan. Nyt hengitä syvään. Kaikki se, mitä sinulle on juuri äsken luovutettu ja paljastettu, täytyy nyt sinetöidä henkeesi. Missä ikinä oletkin juuri nyt, älä liiku, pysähdy vain hetkeksi. Keskeytä kaikki se, mitä olit tekemässä, ja anna koko ympäröivän maailman hiljentyä ympärilläsi. Jos suinkin voit, sulje silmäsi, laita kätesi rintasi päälle ja tunne sen alla lyövä sydämesi. Hengitä kerran syvään ja hitaasti, antaen ilman täyttää keuhkosi. Se, mitä nyt seuraa, koskee aivan sinun sisintäsi. Tämä ei ole pelkkää kuuntelemista, vaan syvää hengellistä kohtaamista. Kuvittele itsesi pimeään, kylmään huoneeseen. Tuuli ulvoo armottomasti ja äänekkäästi ikkunan raoista, yrittäen kaikin voimin ja kaikella raivollaan sammuttaa edessäsi palavan ainoan kynttilän. Tunnet kylmyyden ihoillasi, ja huoneen hiljaisuus tuntuu uskomattoman raskaalta, melkein käsin kosketeltavalta painolta harteillasi, aivan kuten olet tuntenut viime päivinä. Tuo yksittäinen, heiveröinen kynttilä on sinun uskosi. Se on sinun oma henkesi juuri nyt, kaiken tämän lannistumisen keskellä. Tunnet, kuinka sen liekki värisee, se heikkenee jatkuvasti ja näyttää melkein sammuvan jokaisen tuulenpuuskan voimasta. Olet yrittänyt epätoivoisesti suojata sitä yksin, omilla heikoilla ja vapisevilla käsilläsi, tuntien jatkuvaa pelkoa siitä, että seuraava kylmä puhallus vie sen lopullisesti mukanaan. Mutta yllättäen, aivan tuon paksuimman pimeyden keskeltä, näet kuinka 2 lämmintä, vahvaa ja tuttua kättä kietoutuu varovasti kynttilän ympärille. Ne suojelevat pientä liekkiä tuulelta, peittäen kaiken ympäröivän kylmyyden ja torjuen myrskyn iskut. Ne ovat Jeesuksen kädet. Hän ei todellakaan anna sinun valosi sammua, vaikka myrsky kuinka raivoaisi ympärilläsi. Tunne se valtava, taivaallinen lämpö ja täydellinen turva, joka valtaa nyt koko huoneen ja karkottaa jokaisen varjon. Tämä on todellista. Tämä ei ole pelkkä vertauskuva. Tämä on täsmälleen se hengellinen todellisuus, jossa sinä seisot juuri tällä hetkellä. Vihollinen on halunnut sinun uskovan, että olet yksin tuulessa, mutta todellisuudessa elämäsi on ollut koko ajan suojattuna mestarin kämmenten välissä. Tuo lämpö,
joka nyt leviää voimakkaasti rintaasi ja karkottaa kaiken kylmyyden, on selkeä merkki siitä, että on tullut sinun aikasi päästää lopullisesti irti kaikesta siitä, mitä olet turhaan kantanut. Minä vapautan sinut siitä raskaasta hiljaisuuden pelosta, joka on saanut sinut uskomaan, että taivas on unohtanut sinut ja jättänyt sinut yksin pimeyteen. Tunne tuo valtava helpotus, ymmärryksen rauha ja lämpö, joka syrjäyttää nyt kaiken jännityksen vatsanpohjastasi. Sinulla on täysi lupa päästää irti siitä taakasta ja yrittämisestä, jota et koskaan ollut tarkoitettu kantamaan omilla, rajallisilla hartioillasi. Minä vapautan sinut siitä musertavasta yksinäisyyden taakasta, joka on puristanut rintaasi iltaisin noissa hiljaisissa pimeissä huoneissa. Se jatkuva eristäytymisen valhe, joka on kavasti kuiskannut sinun olevan täysin näkymätön isälle, menettää nyt lopullisesti otteensa sinun sydämestäsi. Et enää koskaan ole yksin taistelukentällä. Minä vapautan sinut siitä lamaannuttavasta arvottomuuden tunteesta, joka on yrittänyt vakuuttaa sinulle, että olet valinnut elämässäsi väärän tien ja että kaikki suuret ponnistelusi ovat olleet täysin turhia. Sinun menneisyytesi virheet tai väsymyksen hetket eivät todellakaan määrittele tätä pyhää hetkeä, vaan taivaan armo peittää ne kaikki juuri nyt. Minä vapautan sinut siitä viekkaasta lannistumisen hengestä, joka on tehnyt jokaisesta aamustasi uuvuttavan hengellisen sota-alueen ja imennyt kaiken ilon jokaisesta uudesta päivästäsi. Se raskas, näkymätön ketju murtuu ja putoaa lattialle juuri tällä sekunnilla Jeesuksen nimessä. Minä kutsun esiin sinussa sen myrskyn kulkijan, jonka askeleet on alusta alkaen luotu astumaan ulos veneen turvasta täydelliseen tuntemattomaan. Se yliluonnollinen rohkeus, joka on levännyt sinussa piilossa kaiken väsymyksen alla, nousee nyt voimalla pintaan, täysin valmiina kohtaamaan elämän aallot pelkäämättä vajoamista. Minä kutsun esiin sinussa sen hiljaisuuden kuuntelijan, joka kykenee erottamaan Jumalan kaikkein pehmeimmänkin kuiskauksen kaiken maailman sekaavan melun keskeltä. Sinun hengellinen kuulosi on nyt täydellisesti avattu, puhdistettu epäilyksistä ja viritetty taivaan kaikkein korkeimmalle ja kirkkaimmalle taajuudelle, shaman todelliseen syvyyteen. Minä kutsun esiin sinussa sen murtumattoman soihdun, jonka tuli ei suostu sammumaan, vaan syttyy valtavaan roihuun juuri siellä, missä vihollisen pimeys on kaikkein sankinta. Sinun uskon liekkisi on nyt ikuisesti suojattu, vahvistettu ja valmis valaisemaan koko sinun perheesi tien tulevien sukupolvien ajan. Älä sano vielä aamen. Emme ole vielä valmiita. Pysy kanssani, rakas poika. Minä asetan tulimuurin sinun mielesi ympärille juuri nyt. Yksikään sinua vastaan taottu ase ei menesty. Minä peitän sinun mielesi täydellisesti Jeesuksen verellä, jotta yksikään epäilyksen ääni ei enää löydä jalansijaa ajatuksistasi. Kaikki se pelko, joka on yrittänyt vallata sinut öisin, menettää voimansa tästä hetkestä lähtien. Minä asetan tulimuurin sinun askeleidesi ympärille juuri nyt. Yksikään sinua vastaan taottu ase ei menesty. Minä peitän sinun askeleesi taivaallisilla sotajoukoilla. Enkelten armeija kulkee sinun edelläsi ja valmistaa tien. Jokainen ansa, joka on viritetty sinun tiellesi, on nyt paljastettu ja purettu. Minä asetan tulimuurin sinun kotisi ympärille juuri nyt. Yksikään sinua vastaan taottu ase ei menesty. Minä peitän sinun kotisi pyhän hengen rauhalla. Kaikki se kaos, joka on yrittänyt varastaa sinun leposi suljettujen ovien takana, vaiennetaan lopullisesti. Sinun kotisi on tästä lähtien suojattu ja erotettu pyhäksi paikaksi. Ja nyt, ennen kuin tämä viesti päättyy, minun on annettava sinulle viimeinen sana elämästäsi, rakas poika. Ota se vastaan. Sinä olet kantanut tätä sielun väsymystä ja lannistumista aivan liian kauan. Olet odottanut vastausta pitkän hiljaisuuden keskellä ja tuntenut olevasi yksin. Mutta tämä hiljaisuus ei koskaan ollut merkki hylkäämisestä. Se oli suurin ja syvin valmistautuminen, jonka olet koskaan kokenut. Ja mitä Isä sanoo sinulle nyt, on tämä. Hän sanoo, että tuo raskas hiljaisuus oli vain hengellinen hautomo. Hän on nähnyt jokaisen kyyneleesi. Hän ei ole kääntänyt katsettaan sinusta hetkeksikään. Hän on varjellut liekkiäsi tuulelta koko tämän ajan.
Ota tämä uusi identiteettisi rohkeasti vastaan. Sinä olet myrskyn kulkija, joka ei uppoa lannistumisen aaltoihin. Sinä kykenet erottamaan taivaan äänen silloinkin, kun maailma ympärilläsi on täynnä melua. Sinä et ole enää väsymyksen vanki, koska Isä julistaa juuri nyt, että uuden voitelun aamu on valjennut. Hän palauttaa sinulle moninkertaisesti kaiken sen ilon ja voiman, jonka vihollinen yritti sinulta varastaa. Hän valmistaa askeleesi uuteen aikakauteen. Mikään pimeys ei voi enää estää sitä. Astu siis ulos veneestä epäröimättä ja ota paikkasi. Tämä päivä ei ole sinun tarinasi loppu. Tämä on suuren hengellisen läpimurtosi todellinen alku. Taivas sinetöi sen sinun elämääsi juuri tällä hetkellä. Me murramme nyt jokaisen vihollisen aseen, joka on nostettu sinua vastaan. Me tuhoamme väsymyksen juuret elämässäsi kokonaan ja lopullisesti. Me julistamme vapauden ja voiton Jeesuksen Kristuksen nimessä. Sinä olet valittu, sinä olet voideltu, sinä olet lähetetty, sinä olet valittu, sinä olet voideltu, sinä olet lähetetty, sinä olet valittu, sinä olet voideltu, sinä olet lähetetty. Älä sano vielä aamen, tunne tämä paino vielä minuutin ajan, koska on vielä yksi viimeinen asia, joka on luovutettava. On olemassa joku toinen, joka taistelee juuri nyt pimeydessä. Joku, joka kantaa täsmälleen samanlaista sielun väsymystä ja kokee samaa hiljaista yksinäisyyttä. Joku, joka yrittää epätoivoisesti pitää kiinni uskosta myrskyn keskellä, aivan kuten sinäkin teit. Tuo ihminen istuu ehkä juuri nyt hiljaisessa huoneessaan. Hän miettii hiljaa, onko taivas kokonaan unohtanut hänet. Hän tarvitsee epätoivoisesti nähdä sen hengellisen valon, joka juuri nyt loistaa sinun elämässäsi. Ennen kuin suljet tämän näytön, lähetä tämä jollekin tietylle henkilölle, joka kamppailee raskaassa lannistumisessa. Tämä ihminen ei tule koskaan pyytämään sitä sinulta suoraan, mutta hänen murtunut henkensä on huutanut apua jo pitkään. Olet tuo ojentuva käsi tänään. Olet kulkenut koko tämän pitkän matkan kanssani tähän hetkeen asti, askel askeleelta, läpi kaiken sen pimeyden ja hiljaisuuden. Olet ottanut vastaan jokaisen varoituksen, oppinut käyttämään aseitasi lannistumista vastaan ja pukenut yllesi sen täysin uuden identiteetin, joka sinulle on tänään annettu. Olet varmasti huomannut, kuinka väsymyksen raskaat kahleet ovat jo alkaneet murtua sinun harteiltasi ja miten valo alkaa voittaa. Mutta entä jos tämä voimakas sana alkaakin yllättäen viilentyä mielessäsi jo heti huomisaamuna, kun arjen rutiinit iskevät takaisin? Entä jos tämä elämäsi valtaisin läpimurto uhkaakin jäädä vain ohimeneväksi tunteeksi? Entä jos et ehkä tiedä, kuinka pitää tämä suuri voitelu yllä vihollisen yrittäessä uusia hyökkäyksiään? Etsin vastauksia tähän ja löysin tämän digitaalisen kirjan nimeltä Suuri raamatullinen viisaus hengellisen lannistumisen voittamiseksi. Tämä kirja ei todellakaan ole pelkkiä sanoja ruudulla. Se on jatkuva suoja ja elävä jatkumo tälle ihmeelle, joka on juuri nyt sinetöity sinun elämääsi. Se on konkreettinen väline, jonka avulla varmistat sen, ettei lannistumisen henki koskaan enää pääse yllättämään sinua pimeydestä. Lataa se heti, se on saatavilla ensimmäisessä kiinnitetyssä kommentissa. Vain muutama digitaalinen kappale on jäljellä tänään. Aika on äärimmäisen kallista ja tämä ovi aivan uuteen hengelliseen ymmärrykseen on auki juuri nyt sinun edessäsi. Koska sinun lannistumisesi saattaa olla juuri sinun suurimman hengellisen käännekohtasi alku. Napsauta nyt, lataa omasi ja huomaa. Ja vielä tällä hetkellä, rakas poika, ennen kuin sinetöin tämän hetken kanssasi, palaan tähän pyyntöön viimeisen kerran. Olet kulkenut kanssani tänne asti. Olet käynyt läpi jokaisen sanan, jokaisen merkin, jokaisen asian, jonka Isä on kuiskannut elämästäsi. Ja jos tunsit tämän viestin aikana jossain vaiheessa, että taivas kosketti sinua, tiedät, ettei tämä sana ollut sattumaa. Linkki vapaaehtoiselle lahjoitukselle on edelleen avoinna ensimmäisessä kiinnitetyssä kommentissa heti digitaalisen kirjan alapuolella. Ei vaatimuksena, ei vaihtona, vaan rakkaan pojan palautuksena sille alttarille, jolta sana lähti. Mikä tahansa summa, jota sydämesi osoittaa ja taivas näkee jokaisen eleen,
Taivas näkee ja taivas moninkertaistaa talosi yllä, päiviesi yllä, sen yllä, mitä et vielä edes tiedä olevan tulossa. Tämä oli viimeinen pyyntöni. Odotan sinua siellä. Paljon kiitoksia. Nyt voit sanoa aamen. Tämä sana on täydellinen. Mitä on julistettu, on julistettu. Mikä on sinetöity, on sinetöity. Kulje hyvin, rakas poika.